Tervehdys, hellettä pukkaa ja mikäs tässä on ollessa, kun vuorossa on toukokuun hellepäivä numero 16 ja siinä mielessä takana on kaikkien aikojen toukokuu, josta on tietysti helppo siirtyä kesään ja kesäkuuhun ja varmaan sitten luvassa on kaikkien aikojen juhannussää tai sitten se perinteinen. No näillä mennään, mitä on annettu. Eurovaalien ennakkoäänestys jatkuu suhteellisen verkkaisena ja tietysti on myös niin, että tavoitteet eivät ole äänestysaktiivisuuden suhteen kovin korkealla, koska viime kerralla 2019 päästiin vähän yli 40% ja silloin jo paikkailtiin sitä, että 2014 jäätiin lähes häpeälliseen 30%. Nyt sitten katsotaan, mitä tällä kertaa saadaan aikaiseksi. Ainakin tarjolla olisi kaikkien aikojen teemoja, kuten esimerkiksi se, että vaihdetaanko Ukraina päikseen Unkarin kanssa tai pakotetaanko Välimeren maat vihdoin kehittämään joku toimiva pullonpalautusjärjestelmä sen sijaan, että askarrellaan muuten vaan muovikorkkien renksujen kanssa maailman merien pelastamiseksi. Toista se on Yhdysvalloissa, jossa vaalikampanjatkin muistuttavat enemmän showpainia kuin politiikkaa. Yhdysvaltain entinen presidentti Donald Trump todettiin New Yorkilaisessa tuomioistuimessa syylliseksi kaikkiin 34 syytekohtaan, guilty as charged. Mutta koska amerikkalaisilla on tätä draaman tajua näköjään riittämiin, niin varsinainen tuomio julistetaan vasta muutaman päivän päästä heinäkuussa, kuinka ollakaan sattumalta pari päivää ennen republikaanien puoluekokousta. Harmillisesti jenkeillä on vain se White House, nimittäin jos tämä sama episodi näyteltäisiin Suomessa, niin sittenhän pääsisimme kysymään, lähteekö Trump linnaan vai sittenkin linnaan. Suomen Turku tuskailee yhä tunnin junansa kanssa, mutta nyt on tekeillä liikennehanke, joka syrjäyttäisi Turun lisäksi myös Helsingin. Nimittäin liikenneministeriö havittelee E16-tien ulottamista Ruotsista Suomeen ja toteutuessaan tämä uusi hieno ohitustie tietysti skippaisi sekä entisen pääkaupungin Turun että nykyisen pääkaupungin Helsingin. Sen tien linjaus Suomessa kulkisi reittiä Rauma, Tampere, Lahti, Kouvola, Kotka ja tie alkaa Pohjois-Irlannin Derrystä. On tietysti selvää, että Derry-Kotka kuulostaa äkkiseltään lähinnä linjalaivaliikenteen laivareitiltä, mutta mikä siinä, kun kaikki tiet muutenkin vievät Kotkaan, niin miksei sitten myös E16?